Morjens vaan teille kaikille ja tervetuloa jälleen kerran tänne Diversityn pariin. Ja viimeksi me päästiin aika pitkälle. Päästiin aika hyvin liikkeelle tässä hyvin helpossa ja vaikeassa. No! Helpossa ja vaikeassa dropperissa. Mitäs täällä tapahtuu? Joo, totta. Siinä on slime-blokki. Oi. Mutta tota, joo. Mitä tuolla pitäisi päästä? Se on jotenkin yrittää kierrä. Aha! Tuossa on, kun tuolla on tietysti päässä alas. Joo. Kyllä tuohon osuu helposti. Mutta tosiaan, meillä on veikattu sit ihan sikana näitä kuolemia. Että tota, koitetaan olla hommaamatta ihan liikaa. Noniin, tää oli ihan helppo. Miten sä pääsit sinne? Siis niinkö... Älä osu siihen lippuun, vaan mene sen lipun sivusta. Mä yritin äsken mennä siitä, mutta tää jotenkin tuntuu, tässä ei saa vauhtia. Saa. Kata. Tälleen. Me siis ihan sinne reunaan ennen kuin lähdet hyppään, niin tota... Siitä. Ai. No, ei se oo kaukana, hei. Sulla on itseasiassa sulla meni just 100 kuolemaa rikki. Good job. Jippii! Kiitos. Ei sit oo niin vaikeeta, hei. Ihan, nyt. Siis jäi pomppiin! Eikä sulla shifti pohjassa? Mulla on control pohjassa. No, control ei varmaan haittaa. Noni, nyt. Hyvä. Hyvä. Elikkä, me tarvitaan 6 ironia autosta. Eli sieltä. Siellä on varmaan chesti takana. Niin on. Joinks. Nice. Okei, se oli helppo. Mitä ihmettä on susta tapahtuu, tai tiedät sä? En. Mennään seuraavaan. Hei, jatka. Ei. Okei, ei. Wow. Ei. Seis. Oh! Okei. Tää on niinku, mitä sä ihmettä? Tää on jotenkin tosi silleen mielenkiintoisen näköinen. Pientä semmoista harhaa. Jep, sinne vain. Joo. Ai! Okei, nyt pitää totutella silmät. Ei toi oo paha. Ei se paha. Siinä on yks, noi. Noin, pysy paikallas. Onks toi niinku, tarviiks tos edes liikkua, kun tosta ekasta pääsee? Mä aloin sitä miettiä, että onks se tällanen... Mä veikkaan, ettei. Ei. Huh. Joo. Hello! Joinks. Okei, toi teki silmille ihan kivaa. Toi on aika mielenkiintoinen. Hei! joo, mennään. Noniin. Noniin, let's go. Okei, rauhoita nyt! Noniin. Rauhoita nyt. Noniin. Oho. Noniin. Noniin. Hei! Ala mennä. Noniin. Ai sit alas. Ei! Just näin. Mä en tajunnut, että tossa ei ollut tuota blokkia meidän selän takana. Noni. Jep, no niin. Mikäs täältä pääsee? Huhuhuhu. Täällä on labyrintti. Hurry! We need to revive him right away! Toi on blokki. Nice. Spark. Mitä käy? Mihin se pitää laittaa? Se, mikä se nyt on? Defibrillator. Anteeksi, mikä? Defibrillatori. Mihin se pitää laittaa, on se kysymys. Täällä on nappi. Onko? Oho! Sinne. Oho! Laita siihen se. Cool. Nice. Oh. Mitä? Okei, mä en tiedä mitä tuossa äsken kävi, mutta tota, me päästiin se läpi. Ai. Hei, kokki, come on! Oho. Nintendo. Tää on niinku Donkey Kong. Totta. Donkey Kong. Haluat pitää mennä? Niin, mä meinasin kysyä just ihan samaa. Tossa on... Aha. Tossa on siis tota... Oho. Tossa kulmassa on eka kaapuepi. Tässä. Ai! Sä melkein hyppäsit siihen. Siis ihan tässä ekalla, jep. Rippistä. Ja sit tossa on mun mielestä tossa... Itse kun noita ei näe, tossa. Mitä? Pääseeköhän tohon? Okei, nice. Semituurilla. Hups. Eihän täällä näe näitä KBB ollenkaan. Siis ei näkään. Mä näen vaan Optifinen zoomilla, kun tota, kattelee alas. Mikä se on se nappi? Oisko C? Mulla se on ainakin C. Niin on. Ahaa, se on tuolla. Mut siis mä venin sit ihan sikatuurilla siihen. Niinku näköjään sääkin. Niin, mäkin. Mut siis, sano missä on seuraava. I don't see anyone. Sen kun tietäis. Mä veikkaan, että tuo alempanakin olisi joku paikka, mihin me voitais hypätä suoraan.
Mutta tota sellaista pientä jegguilua tässä vaiheessa. Okei, mä en näe meinaan yhtään kapuepia missään. Oi, suijet. Ois, pistää tän C:n pohjan ja alkaa tyyli pyörryttää. Tossa ei näe missään kapuepia. Ei missään. Hetkinen. Sä mietit liikaa laatikon sisältä selkeästi. Tai sitten et. Onks tossa vettä? Oh. Onks se vettäkin jossain? Oh. Katso, ei mulla riitä kyllä vauhti tonne. Joo, meidän pitää mennä nyt tästä vielä alemmaks. No. Ja tuolta toisiksi alimmalta hypätä siihen veteen. Koska siitä me mun mielestä yltätään. Jalat paitsi murtuu, mutta se ei siltikään. Katsotaan! Ei, toi ei oo kyllä mitään saumaa. Mm. Nää sun pro-tipsit ei toiminutkaan näköjään. Ei. Mut siis missä tossa on? Kun ei tossa mitään, mihin voi mennä. Siis katon nyt. Tossa ei ole missään kapuepia. Come on! Ehkä sukahan se olla tää. Eihän tollasta voi keksiä, hei. Noni, kerro, opasta meille oikea reitti. Venämää tuli sinne alas. Oho, kokki, minä tiedän, miten tämä ratkaistaan. Mullakin tuli tossa idea, mistä tossa vois, mut mä en osaa sanoa, onko se oikee vai ei. Missä sä oot? Kohta sen. Yes. Okei. Mä sanon idean eka. Jos katsot tästä alas, sä näet tosta ton, missä on yksi blokki pois. Joo. Pitääks meidän tähdätä siihen? Kyllä. Oikeesti? Joo. Oot siis varma, että idea vaan ilmeisesti sun mieleen? On, siis oikeesti. Mä katoin, että toi on ainoa mahdollinen, koska mä yritin hyppiä eka tosta, mut tohon ei siis vaan päässy. Ja siihenkin pääsee näköjään. Mitä me osuin? No niin, sit. Come on! Ei! Okei, toi ei ole mikään ihan kauhean helppo hyppy. Jep. No niin. Niinku kuka keksii tollasta niinkö? Siis mä ymmärrän, että toi on haastava hyppy, mut kun ei siis, eihän tota keksi oikeesti. Tai no keksii kyllä, kun mä mietin hetken aikaa, mutta tota. Siinä liikaa aikaa menee tollasten miettimiseen. Okei, sit pysy. Kes? Okei. Siis se pitää hypätä vielä niin millin tarkasti, koska muuten se jää vajaaksi. Siis mä pääsin tosta reiästä äsken, mut sit mä tipuin sen jälkeen, niin se oli se vaikea osu. Sano, no niin, et pääs. Okei, hyvää päivää nyt tämmösen hypyn kanssa. Mä luulin, että nää vaan helpponee kohti loppua, mut ei. No miksi nää niin tekis? No en minä tiedä, kun ne on kiduttanut meitä tarpeeksi. Why would they do that? Siis no, ei, mä jää vajaaksi tossa, eihän niinku. Aa! Kyllä siis, ei hitto. kyllä siit voi päästä siis alaspäin. Joo siis kyllä mä uskon, että pääsee. Mut se jää niinku jälkeen, niin se on vaikee myös. No, katsotaan nyt, kun mä pääsen eka sinne asti. Kaukana, kun sä tähtäät siitä. Noni, nyt tulee. Ei! Sulle kävi sama, kun siis mulla ekalla kerralla. Mä eka ajattelin, että noni, en mä voi mennä liikaa eteenpäin, että mun pitää vähän himmata. Ja tota, sit mä himmasin liikaa. Kyllä siitä voi. Noni. Ja noin hän teki sen! Huh. Okei, okay, nice. Nois. Sit tota. Joo, mennä ihan se. Älä men vielä loppu. Valmiiksi tänne. Joo. Tässä näkyy, jos halus olla vähän parkour-mainen, niin voisi hyppiä nyt aiteen päältä. Mä veikkaan, ettei halua ottaa riskiä. Se oli toisaalta sen verran helppoa, että ei mitään. Ei, joo, mä mielellään kierrän täältä. Tää oli siis idealtaan ihan hauska, mut kun olisi ollut vähän selkeämpi se, mihin pitää hypätä, niin tota. Jep. Pitiks me edes mennä tänne? Täällä on rappuset ylös. Ah. Wait. Siis miksi? Ah, come on! Se ukko on tuolla. Onko se toisella puolella? Se on toisella puolella. No niin, totta kai. Ei, kun meidän oli pakko kuitenkin tulla tätä kautta, kun me oltais päästy ylös. Joo, mutta totta kai meidän pitää kiertää, koska miksi ei. No niin, onneksi tää oli toiseksi viimeinen. Oliks tää viimeinen jo? Kai, en mä tiedä, ehkä. Chicken hunt. Mä lyö sitä naamaa. Grab game and put it for me. Sit pitää pistää varmaan tänne. Ei. Alright! Nice. Ei, on siellä vielä viimeinen. Noniin, toinen puoli.
No niin, sun pitää, Klyffi, nyt saada tasan 20 kuolemaa tässä mapissa. Tasan. Miks? Aha! Okei, se on toi laava. Vettä! Ei, se ei ollutkaan vettä. Okei. Onko se aina laava vai? Joo, se on tää eka laava, sit on toka laava, mut mä en tiedä mihin tää kolmas pitää mennä. Ah, siellä laava. Noniin, nice. Aha, vai no ei se ollut sen vaikeampi. Oli muuten yllättävän helppo. Äläpä nyt huutele siellä. Siis met vaan, siinä on ne kolme laavaa ja se on siinä. Toi miekkalaava on aika vaikea. Miekkalaava vaikee. Helppohan se on kuin mikäkin. Se on viimeinen sitten. Nice. Oi, 159. Hei, come on. Noni. Oho. My young pervan. Cutlass. Good. What? Saatko sen miekan siltä? Hei! I'm up here! Tiedätkö, mikä jatkuu tässä? Toivon mukaan näin lähde heittelemään nyt näitä villoja taas, minne sattuu. Toivottavasti ei. For me to give you the blue wool. Noni. Here you go. Heitä tänne. Tänne näin. Tänne vaan. Noni. Tänne vaan. Noni. Come on! Pitääks meidän hakea se sieltä? Oh, I know. Sitäkin jotain. Ai! Ai. Joo, okay. Se heitti sen tähän. Noni, mä haen sen. Nice! Haha. Ei! Kokki! Ei! Noniin, hei! Älä! Ihan rauha! Ei! No! Mä otas villan takas. Ei, sinne meni. Ai. Noniin. Hei, kokki, kato tarkkaan. Et kerkee enää. Up! And... Nice. Ei! No! Huhhuh. Mitähän meillä olisi ollut... Oota, mä katson mitä achievementtia se on. Miten ne näkyykö ne achievementit? L:stä. Dropper branch. Reach the bottom of a drop with fewer than 3 deaths. Elikkä me olisi pitänyt päästä alle 3 kuolemalla. Ei, mutta mä sain se. Kyllä me joku päästiin alle 3 kuolemalla, kato. Mä en saanut, vaan sainko? Eikö sain? Joo. Se on, se on se kolmas rivi achievementeista. Mut missä tietää sellaisesta? Jos on kultainen. No ei oo. Okei. Okay. Noniin. Siinä olisi ollut seuraava. Alle 30 kuolemaa. Ei. Miksi ton nimi on Pizza Delivery, mut tuossa on piirakka? Älä kysy. Hetkinen. Mut okei, elikkä mä en muista enää, mitkä ne lopulliset kuolemat oli. Te näitte ne siinä aikaisemmin. Kattoo, onnistuko kukaan arvaa niitä oikein. Mä veikkaan, että ei ehkä ihan kokonaan, mutta ainakin lähellä. Lähellä varmasti, kyllä. Mut joo, ei sen enempää. Pistäkää kommentteihin vähän ideoita, mihin me mennään seuraavaksi. Ei sen enempää. Me nähdään ensi videon parissa ja se olisi siihen asti. Moi moi. Moro.